Moi. Vuosi on vaihtunut ja työt ovat jälleen alkaneet. Näin myöskin OE-Pohjelman toiminnassa. Seuraavassa hallituksemme ensimmäisen kokouksen päätöksistä lyhyesti. Keväällä järjestämme koulutuksia niin meidän kaikille henkilöjäsenille kuin paikallisyhdistysten toimijoille. Kaikille tarkoitettuja koulutuksia ovat Aino Saarisen etäluento 17. helmikuuta. Aino Saarinen on väitellyt tohtoriksi kasvatustieteessä, lääketieteessä ja psykologiassa. Hän luennoi aiheella Opetuksen tulevaisuus, nykykoulut tutkimusnäytön valossa. Kapen kokkikoulu on 14.3. Sinne löytyy 100 ensimmäiselle mahdollisuus osallistua, joko yksin tai ystävien kanssa. Ilmoittautuminen tähän on jo sunnuntaina 12.1. kello 16 alkaen. Olethan nopea, jos haluat mukaan. Paikallisyhdistysten toimijoille on 7.–8. helmikuuta koulutusta erityisesti kuntavaaleihin liittyen. Tähän ilmoittautuminen päättyy 19.1. Näistä ja muista tapahtumista löydät lisätietoja oaipohjelmaa.fi ja sieltä kohdasta tapahtumat. Tieto olisi pitänyt tulla myöskin teidän sähköposteihin ja yhteysopettajien kautta. Hallitus valmistautuu kevään vuosikokoukseen, jolloin käsittelemme sääntömääräisiä asioita. Kokous järjestetään Härmänkylpylässä 8.4. kello 18 alkaen. Kokouksessa on myöskin henkilövalintoja, eli puheenjohtajan ja hallituksen jäsenten varajäsenineen valinta. Jos olet kiinnostunut OE-Pohjelmaan puheenjohtajuudesta tai hallitustyöskentelystä, olethan yhteydessä joko paikallisyhdistysten puheenjohtajien kautta tai suoraan minuun ja jaostojen puheenjohtajiin. Yhteystiedot löytyvät nettisivuilta. Kuntavaalit ovat huhtikuussa edessä. Kuntavaaleissa valitaan kunnan valtuutetut, jotka päättävät kunnissa opetuksen resursseista, ryhmäkoosta ja myöskin oppimisen tuesta. Ne ovat monen opettajan työn kannalta merkittävimmät. Olethan aktiivinen ja kyselet ehdokkailta, miten he aikovat edesauttaa laadukkaan ja tasa-arvoisen koulutuksen ylläpitämistä. OAJin slogan "Koulutus on pääasia". Se on todellakin sitä. Kaikkea hyvää kevääseen, voimia tärkeään työhön.